Tässä vaiheessa jutellaan vähän Napapiirin Residuumin ekopisteistä ja juttukaverina on ekopiste vastaava Matti Kauppinen. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia. Lähdetään itse sanasta ensin liikenteeseen. Mikä on ekopiste? Ekopiste on tuollainen kierrätyspiste, jonne voi tuoda pääsääntöisesti paperia, kartonkia, pienmetallia ja lasia. Mutta sitten on myös tämän rinkiverkoston myötä tullut näitä muovinkeräyspisteitä, osa joihinkin ekopisteisiin. Napapiirin Residuumin alueella Rovaniemellä, Ranualla ja Pellossa on kaikkiaan noin 90 ekopistettä. Niin kuinka helposti nämä löydetään ja onko niille käyttöä ollut? Kyllä ne on aika hyvin löydetty ja kyllä niillä jatkuvalla käytöllä ne on, että ei ole yhtään pistettä eikä oikeastaan ole silleen, että olisi niin tarpeettomina tällä hetkellä. Että kaikille kyllä käyttäjää löytyy ja meillä on kuitenkin aika laaja tuo ekopisteverkosto. Ja siinä on niin pyritty ajattelemaan näitä, että myös tänne pienempiin kyliin niin on sijoitettu pisteitä, että ihmiset pystyisivät kierrättämään myös siellä, missä jäteasemat on kauempana. Kuinka hyvin ihmiset ovat tänä päivänä perillä näistä kierrätyssäännöistä? Halutaanko niitä noudattaa ja ohjeita seurata? Kyllä minä sanoisin, että 95% varmaan ihmisistä on sellaisia, jotka noudattaa niitä sääntöjä ja kierrättää oikein, mutta sitten valitettavasti on se pieni 5% väki sitten siellä, joka ei niitä noudata, että ne nakkaavat niin kuin väärin astioihin semmoista, mikä ei sinne kuulu ja roskaavat ja särkevät perhoilua tai roskiksia ja jättävät sinne ulkopuolelle kaikenlaista ihan tämmöistä jätesäkeistä aina huonekaluihin asti. Se on kyllä aika laaja kirjo. Se on pieni osa, mutta työllistävä vaikutus sillä kyllä on. Joskus kuulee puhuttavan, että ei lajittelu oikein kannata, kun kaikki kuitenkin pistetään samaan paikkaan sitten siellä loppupisteessä, mutta onko se ihan näin? Ei se ole, että nehän toimitetaan ensin jäteasemalle ja sieltä ne lähtee sitten jatkokäsittelyyn, mikä minnekin, että ei ne jää tuonne jäteasemalle pyörimään eikä niitä todellakaan laiteta samaan syssyyn, että kaikki lähtee kyllä jatkokäsittelyyn, mikä on vaan kierrätettävissä. Mistä löytää sitten nuo tarkat ohjeet, mitä voi näihin pisteisiin laittaa, jos vaikka tässä kevätsiivousta vähitellen alkaa tehdä ja kaikenlaista ylimääräistä kotoa löytyy? Ekopisteellä ensinnäkin on taulut, opastaulut, missä on, että mitä voi mihinkin laittaa. Lisäksi näissä niin sanottujen syökeräyssäiliöiden kyljessä on semmoiset opasteet, missä kerrotaan, mitä sinne voi laittaa. Netistä pystyy lukemaan, residuum.fi löytyy näitä lajitteluoppaita. Ja lisäksi näistä tapahtumista, niin mitä järjestetään, niin on tarjolla esitteitä ja vaikka sitten ihan multa voi tulla kysymään, että silloin kun minua tuolla ekopisteellä näkyy, niin mullakin löytyy niitä esitteitä ja mielellään kyllä anna ja neuvoja opasta, mitä mihinkin, jos jollakin on kysyttävä. Ja kyllähän ihan mukavasti ihmiset tulee juttelemaan. Että kyllä se niin kertoo siitä, että se kierrättäminen kuitenkin kiinnostaa ihmisiä. Ja toisaalta kun viittii tuoda sinne ekopisteelle ne, mitä sinne voi tuoda, niin se taas pienentää sitä oman roska-astian täyttöä ja sillä tavalla harventaa sitä tyhjennysväliä siellä sitten ja säästää siinä sitten rahaa. Että sillä on vähän semmoinen, minä sanoisin, kerrannasvaikutus, että siinä kaikki hyötyy. Jos ei ole ihan varmuutta sitten, että missä on lähin ekopiste, niin ainakin teidän nettisivulla on tämmöinen kierrätys.info, josta löytyy kattava tietokanta, että missä on lähin piste. Sieltä löytyy ja sitten voi myös soittaa siihen ilmaiseen jäteneuvonnan numeroon, mistä kyllä osataan kertoa sitten, että mistä löytyy. Ja siellä tosiaan se kierrätys.infossa pystyy esimerkiksi postinumeron perusteella etsimään lähimmät pisteet. Mitäs vielä ekopiste-asioista kuulijoille näette jo kerrottujen lisäksi? Onko joku asia jäänyt meillä ihan kokonaan käsittelemättä? No ainahan tämä voisi näihin väärinkäytöksiin palata, että se on kuitenkin semmoinen asia, mikä monella jollakin tuntuu olevan semmoinen ajattelu, että vaan nakataan sinne, että kyllä ne joku sieltä siivoaa ja kyllähän minä ne siivoankin, mutta sitten kun tuodaan tämmöisiä vaikka jääkaappeja ja sohvia ja muuta, niin ne on yksin nostettava auto ja kyllä se niin kuin välillä se itselläkin
pistää vihaksi kyllä se, että varsinkin kun tuodaan tuonne jäteaseman vieressä oleviin ekopisteisiin tai huonekaluja. Ja lisäksi niin pariston keräys astioihin, kun vaikka sinne monenlaista tarraa ja opastetta on laitettu, mitä sinne ei saa laittaa, niin silti sinne työnnetään kaikkea ihan koirankakkapussista lähtien, niin lamppuja, kuumemittareita, uuden vuoden tinoja, ihan muovipusseja, paperia. Ja minun on kuitenkin ne käsin sitten lajiteltavaa tuolla jäteasemalla, niin siinäkään monella varmaan tuu sitä mieleen, että ne on tosiaan jonkun lajiteltava ne. Että se ei ole mukavaa, kun siellä on sitten niitä koirankakkoja tai vastaavaa seassa. Tämmöistä pientä ryhtiliikettä itse kullekin näin kaivataan, että muistetaan noudattaa ohjeita, niin silloin kaikilla on helpompaa. Niin, ja sitten mä vielä sen sanoisin, että meillä on tuolla ekopisteellä myös tätä kameravalvontaa, että voin sanoa, että niin, jos sattuu siihen kameraan jäämään kiinni, niin postia kyllä tulee perästä päin, että siihen suhtaudutaan kyllä vakavasti. Ja voin sanoa sen myös, että se tulee paljon halvemmaksi se sohva viedä sinne jäteasemalle ja maksaa siitä se vastaanottomaksu, kuin että se kierrätetään ekopisteiden kautta, koska silloin kun se jättää sinne ekopisteelle, niin siinä syyllistyy roskaamiseen ja siitä sitten velotetaan ne kulut, mitä sitä tulee siitä siivouksesta ja hausta ja muusta. Että halvemmalla pääsee, kun noudattaa niitä sääntöjä ja vie sinne jäteasemalle ne, mitkä sinne kuuluu ja tuo ekopisteelle sellaiset, mitä siellä ohjeessa neuvotaan tuomaan. Siitä ei ainakaan ole nykypäivänä kiinni, etteikö tietoa löytyisi, jos sitä halutaan löytää. Kyllä se näin on, että sitä kyllä on joka paikassa tarjolla ja on taulua ja tarroja ja tosiaan niin meiltä voi keltä tahansa residuumilaiselta tulla kysymään niitä. Niitä löytyy jäteasemilta, niitä löytyy multa täältä huoltoautosta, niitä löytyy tuolta asiakasneuvonnasta ja materiaalia on saatavilla ja netistä löytyy joka paikasta sitä, kun vaan vähän katsoo, että esimerkiksi se kierrätys.info on hyvä paikka siihen. Toivotaan, että tästä eteenpäin vuosi lähtee kunnolla käyntiin ja ohjeita noudatetaan. Tässä vaiheessa kiitoksia Ekopiste vastaava Matti Kauppinen Napapiirin Residuumilta ja mukavaa kevään jatkoa. Kiitoksia.